Terve. Muistaakseni mä oon kohta aika lailla kaikki nämä Valametin vakiohuollot videoinut, mutta tämä öljysuodattimen vaihto on vielä kuuaamatta. Nyt tämäkin huoltohomma on ajankohtainen, niin tehdäänpä tästäkin video. 10 vuotta sitten jotakuinkin edellisen kerran vaihtanut ja silloin vaihtoi sillä, että aukasin vaan täältä tämä pohjapulti auki ja tuo paketti lähtee silloin pois, mutta se on melkoinen öljytuluvako. Täällähän öljy seisoo täällä suodattimen sisällä koko aika, niin nyt ajattelin tehdä sillä, että otan tämä suodatin jalaankin tästä irti. Samalla mä näen, että vuotaako tämä, minkälainen tiiviste tuolla, onko mun mielestä tämä kone kastuu tästä ja tässä moottoripetin päällä seisoo koko aika vähän öljyä, että tuleeko se nyt tuosta suodatin jalan välistä. Nyt vasta hoksasi, että siellä on joku ihan ylimääräisen näköinen reikä. Tuleekohan tuolta jotakin? No, ei ole tämä videoaihe, mä tutkisin sen tässä nyt sitten samalla. Nyt on videoaiheena tuo suodattimen vaihto. Suodatin jalahan pitäisi lähteä mun käsittääkseni irtikö. Tämä puutti aukastaa ja tuo puutti aukastaa. Siihen se kallistu. Eli yö sieltä aina kiva on. Eri nätti paketti. Tämä on nyt täynnä öljyä tämä. Mikä tämä nyt on? Suodattimen koteelo. Koitetaanpa saisiko se tällä valutettua tyhjäksi. Sieltä ainakaan kovin paljon tuu näin öljyä. Mä kyllä kun oikea asento osaa laittaa, niin enimmät jos saisi valumaan tällä ja aukaisee sitten tämän pöntö. Tässä nyt jo näkee yhden ihan selvän vuotopaikan. Nämä O-renkaat on ihan kuolivunut. Nämä ei pullistu yhtään. Ne on varmaan ne alkuperäiset 60-luvun renkaat tuossa. Tulee jotakin miljoonalaatikossa O-renkaita on, vaikka mä en ole ihan varma, että onkohan ne öljyn kestäviä, mutta ne on tähän niin helppo vaihtaa, että mä todennäköisesti, jos sieltä sopivat lyhy, niin kokeillaanpa nuo vaihtaa. Tippaakaan jo vielä mennyt lattialle, että siinä mielessä tää on nyt jo tähän mennessä. Mä tuossa lyhyn päällä vähän aukasen. Yksi vuotopaikka olisi periaatteessa tämä pohjaruuvi, vaan jos täällä on kohta kuukauden seisonut tämä rattori, että jos se täältä kovin paljon vuotaisi täältä pultin pohjasta, niin tämä olisi varmaan jo valunut tämä pönttö melko lailla tyhjyydeksi. Eikö niin? Joo, ei välttämättä. Sehän on aika loivasaa kulumassa. Otanpa sanani takaisin. Nyt sen pitäisi tosta kyllä irrota. Lujasti kiinni. No, nyt ainakin saa tuolta valutettua kanssa. Siinä ja vähän putsataan tuota. Tässä on kupariprikka tiiviste tässä. Sekin pitää puhistaa kunnolla. Joskus eläessään tarvitsisi aina semmoista kumivasaara.
Jaa, no lähti tuolla varrella kupasemaan. Ja tässä on yksi tiivistepinta kans, mikä voisi periaatteessa vuota. Täälläkin on O-rengas. Näyttäisi O-renkalta tuolla. Ja suodatin patruuna löytyy täältä. On sen värin, että on aika jo vaihtaakin. Paluukoppa tuolla jäteöljyastia. Ja tämä pitää puhistaa rätillä. Rätillä sisäpuolelta. Ei haittaa vaikka polttoöljyllä pesiskiva. Mä luulen, että mä pääsen tuonne pohjaan myötenkö jollakin jatkovarrella tuon putsaille. Tämmöisellä systeemillä. Pääsee pohjaan myöten tuota. Ottaan kaikki pois. No. Eikö se aika hyvä ole? Kehtaa kai tuohon jo uuden laittaa. Ja tämä kans tietenkin puhistetaan ja tuo pitää ottaa tarkasti nyt tuo ura, että sinnehän ei tarvitse jäädä köyksi hiekanjyväinen, niin siitähän se sitten vuotaa. Ja sitä saa niin tiiviiksi, jos siellä on yhtään mitään ylimääräistä välissä. Pikkusen elättelin toiveita, että täällä olisi uusia tiivisteitä, niin kuin Toyota suodattimissa on, niin tadaa, täällähän on. Toivottavasti näistä jompikumpi passaa tuohon jalaan. Urraan, niin saa tuon vanahan kaivaa tuolta pois ja laittaa uuden tiivisteesi. Näyttää se tämä ohuempi rengas tuonne passaava. Nyt vaan kun saa tuo vanahan tiivistee sieltä pois kohtuudella. Sitäkään ei tiedä, vaikka se olisi ihan alakuperäinen. Eikä saa tietenkään tuohon alumiiniin tehdä kovin naarmuja, että ei alaka sitten sieltä vuotamaan. No, hieno homma. Nyt vielä puhistettaa se ura tänne rätiin. Rätit on öljyisiä, mutta ei pitäisi olla hiekkasi. No nyt meni tuohon betonille kuitenkin sitten tuosta tuo. Sillä lailla. Nyt sitten uusi tiiviste sinne paikon. No. Eri näppärää tällä, kun tämä jalaka on tosiaan irti, jos tympiä tuolla moottorin kyljessä, kun se on sillä alaviisto, niin tuotakaan vaihtaa. Maailman paras idea ottaa tuosta jalan kanssa se irti. Sitten vaan uusi suodatin tänne pönttöön, kunhan tässä on samanlaiset päät. Kumpikin pää. Tässä on vähän jousikuormaa tässä. Jaavat tuo pultin päähän mulla jäi vielä putsaamatta. Tähän voisi tietenkin laittaa pikkusen tiivisten liimaa väliin. Mä nyt luotan, että tämä kupariprikka siinä pitääkö. Ei siihen mun mielestä ole tuohon suodatinpöntön reunaan tullut öljytippa. Se vaan kiristetään nyt siihen. Samalla tietenkin kannattaa katsoa, että se tiivisterengas pysyy nyt. Uusi tiiviste, mikä tuolla väliin saatte se mistä on. Pullahtele pois sieltä vaan. Ja toinen, mikä pitää nyt kattua, niin tää tulee moottorin kylkeen. Näin. Niin jos tässä suodattimessa on jotakin. Taitaa olla samaa, miten päin tämä laittaa. Ei ole hieno mistään puolelta. Ja
Ja teetään nyt tuo musta tuonne koneeseen päin. Se on selvästi rumiin puolensa. Tää on joskus muuten ollut alun perin musta, vaan tää on pensselillä maalattu. Ja sitten vielä nätisti revittiin joku tarraki tuosta puolella. Se olisi siinä. Sitten mä kattelen tuohon ne uudet tiivisterenkaat, O-renkaat. Lukkee tässä, että veden ja rasvan kestävä, eikö öljy on vähän niin kuin rasvaa, mutta liuottimia ei kestä. Tässä on nämä vanhat renkaat. Mä epäilen, että onkohan nämä edes ollut O-renkaita, vaan tämmösiä littanoita kumiprikkoja. Mutta kuitenkin nämä on liian littanaksi painunut, ne ei ollut yhtään koholla tästä tiivistepinnasta. Rasiasta löyty tuommoiset. Nämä on nyt vähän hankala tämä, jos haluaa sopiva halaka siellä, niin tämä toinen on ohuempi kuin toinen. Ja silloinhan tämä toinen jää pikkusen kanitta, että saa nähdä saanko mä kiristettyä tätä niin paljon, että se ei jää sitten tämä toisen reuna koholleen. Mutta sitä päätin jäännäkö kokkeille. No mä oon nyt kuitenkin niin helppo vaihtaa tai pistää nämä vanahat takaisin vaikka liiman kanssa, jos tämä ei tallaa onnistu. Sitten pitäisi tuo tiivistepinta putsata täältä. Tietenkin jos tästä nyt luutuvasi tästä ympäristöstäkin tätä öljyä, niin paremmin näkee se vuotopaikan. On tuossa nyt ainakin kaikki mahdollinen tehty, että ei vuotas. Ainakaan siitä. Kyllähän tämmöiset vanhat moottorit, niin jos se lopettaa vuotamisen, niin tietää, että se on öljy kaikki. Silloin sitä pyssäyttää samaan tien. Tuntuu, että tämä nyt vuotaa vähän joka puolelta. Sitten vaan suodatinta paikalle ja nyt pitäisi saada sitten. No tässä jos O-rengas tipahtaa, niin se näkyy se, että menee lattialle asti eikä hukkaan. Sitten apinan raivolla kiristystä. Huomioiden tietenkin, että nämä on 8 mm puutit vaan, että ne ei mistään vedä kierteen. Ja se semmonen kumi aika pienellä voimalla kassaan painuu, vaikka sormisa tuntuu ihan mahdottomalta tehtävän. No. Sitten vaan mä vaahan koneeseen öljyt, niin päästään kokkeilemaan ja katsomaan, pitääkö se. Nyt siellä on öljyä merkkiä puoliväli. Tämä on nyt semmonen homma, ihan oikea tapaus varmaan ollut täyttää sieltä reiästä tämä suodatinkotelo. Öljyllä, siellähän on nyt 0,5 litraa tyhjää ja sen pitää täyttyä ennen kuin öljy lähtee tuonne yläkertaan pyörimään, niin mä nyt vähän aikaa tarttaan tätä, että tänne menisi edes jonkun verran öljyä ennen kuin päästäisiin sitä käyntiin, eli mulla on sammutin päällä. Nytkin jo pitäisi näkyä sitten öljyn pinnassa pikkusen laskeutumista, kun sitä on tuonne järjestelmään kiertänyt sitä öljyä. Joo, en tiedä näkyykö videossa, mutta pari milliä yli alamerkki, eli sieltä on 0,5 senttiä laskeutunut öljyn pinta. Heti ei ainakaan näy tuossa vuotua tuon vertaisella, eihän siellä nyt kunnon paine tietenkään vielä on, mutta rymmäytetäänpä nyt käyntiin ja katsotaan miten käy.
ei ainakaan heti alkanut vuotamaan, että ei huonommaksi mennyt. Yksi öljyntihkumisen paikkahan on tietenkin tämä huohotin, mikä on tässä mittatikussa täällä pohjassa. Sehän täältä puhaltaa vähän ilmaa tuolta kampikammiosta ja jos siellä on öljynpärskeitä kovin paljon, niin vähän voi tippasta tuosta. Sitten huomasin, että täällähän on toinenkin tämmönen hukkareikä täällä lohkon kyljessä. En muista nyt näyttänyt mitään tulevan, mutta siellä on varmasti joku oikea Valmet asiantuntija, joka nyt ihan knoppitietona voi sanoa, mikä tuo on. Ja samanlainen reikä löytyy tuolta öljysuodatin jalan yläpuolelta. Että semmonen pikku homma on suodattimen vaihto. Tähän videoon ei nyt muuta tuukkaan, mä annan öljyn laskeutua ja täytä se sitten ylämerkki, niin voi taas seurata, paljonko sitä öljyä häviää. Ja jospa nyt yksi vuotopaikka väheni tuosta, kun vaihtoi ne uudet O-renkaat sinne. Ei muuta kuin morjesta.